Mun nimeni on Aarre Alanen ja mä oon tämmönen omaishoitaja eläkeläinen ja kuulun niin sanottuun suuriin ikäluokkiin. Eli mä täytän ensi vuonna 70. Oon kotoisin Tampereelta, syntyjäni tamperelainen ja asun edelleenkin Tampereella Tammelan kaupunginosassa. Naimisiin mä oon mennyt vuonna 1963 Kekkosen luvalla alaikäisenä. Se tarkoitti sitä, että siihen aikaan kun mennään Kekkosen luvalla alaikäisenä naimisiin, niin potkitaan kotoa pois ja sanotaan perään, että tuommoinen avioliitto, mikä alaikäisenä solmitaan, ei kestä kuin 1 vuoden. Mutta nyt tämä on kestänyt jo yli 50 vuotta, että niille voidaan sitten näyttää vähän niin kuin muuta niille, jotka silloin epäili tätä systeemiä. Omaishoitajana mä nyt on ollut 14 vuotta. Teen tätä toimeksiantoa, mikä mulla nyt on, niin kauan kunnes mä jaksan, eli hoidan mun vaimoa kotona. Mä oon sairaanhoitaja, lähihoitaja, kodinhoitaja, sitten on siivooja, syöttäjä, ruoanlaittaja, ja sitten meillä täytyy kommunikoida, eli koneen välityksellä, eli mä oon myöskin tulkki. Ja sitten hoitaa kaikki tarvikkeet, että niitä on ajan tasalla, että lääkkeitä on aina ajan tasalla. Eli se toiminta, mikä meillä on tämän omaishoitajan puitteissa, niin se alkaa niin kuin 5 aikaan tänäkin aamuna ja sitten se loppuu 11 aikaan illalla ja sitten vielä aamuyöllä herätään pari kertaa. Että sitten on pakka kasassa siinä 11 aikaan, että kun saa vaimon makuuhuoneeseen nukkuun. Että ei tämä mitään helppoa ole, mutta tätä sydämen työtähän tehdään rakkaudella, lämmöllä ja läheisyydellä. Että se on niin kuin se tärkeä pointsi, mikä tässä hommassa on, että sen pitäisi niin kuin meidän päättäjienkin huomata jossain vaiheessa, että saataisiin nämä asiat pikkuhiljaa kuntoon. No meidän perheessä toi suun hoito on ollut ensisijaisen tärkeä koko tämän 14 vuoden aikana. Että mä näen, että kun suu on hoidettu hyvin, hampaat on hoidettu hyvin, ei ole tulehduksia mitään, niin silloin se potilaskin voi huomattavasti paremmin. Marion hampaathan, silloin omat hampaat, ne pestään joka päivä, aamulla tai päivällä. Ja hammaslääkäri tai tämmöinen hammashoitola hoitaa meille sitten ilmoittaa, että koska täytyy mennä tarkastukseen, että me käydään kerran vuodessa tai pari kertaa vuodessa tarkastamassa se suu, että kaikki on kunnossa. Mä oon sitä mieltä, että kaikki omaishoitajat, ne 300 000 ylitte, jotka hoitaa läheistään Suomessa tällä hetkellä, ja kaikki ne 60 000, jotka tekee erittäin vaikeaa omaishoidon toimeksiantoa, ja kaikki ne 42 000, jotka saa omaishoidon tukea, eli on sopimus kunnan kanssa, niin ne on kaikki todellakin supersankareita. Ne on sellaisia henkilöitä, supersankareita, joita tässä maassa ei kyllä muita ole tällä hetkellä. Että nämä supersankarithan säästää tällä yhteiskunnalle tällä hetkellä 3 miljardia euroa vuodessa, pikkusen alle. Kuka muu ryhmittymä tekee sillä lailla, että niitä ei varmaan ketään löydy. Että ne on todellakin supersankareita.
Lahden kaupunki on omassa strategiassaan päättänyt, että tämä kaupunki kehittää ja tarjoaa semmoisia palveluja, jotka lähtee ihan asiakkaasta ja jotka on helposti saatavilla. Ja siihen liittyen me ollaan itse asiassa useamman vuoden ajan jo kehitetty ikääntyneiden suunhoidon palveluja ja tehty muun muassa tosi paljon kehitystyötä, yhteistyötä Lahden kotihoidon kanssa. Sitä tehdessä me oikeastaan herättiin siihen, että täällä on valtava määrä omaishoitajia ja omaishoidettavia, joita me ei oikeastaan kohdata näiden muiden kaupungin virkamiesten kautta. Kun omainen ottaa meihin yhteyttä, siinä omaisen kanssa tietysti pistetään perustiedot kuntoon, tiedetään minkälaista ihmistä me ollaan siellä kohtaamassa ja useimmiten meidän suuhygienisti tai hammashoitaja menee ja tekee kotikäynnin. Hän menee kotiin, tarkistaa siellä, tekee tämmöisen suun terveystarkastuksen, hoidon tarpeen arvion, katsoo, että siellä on kaikki suunhoitovälineet kunnossa, nimenomaan oikeanlaiset, eli me pyritään löytämään joka ikiselle ihan yksilölliset niin, että ne on sekä sille hoidettavalle että hoitajalle helpot käyttää. On paljon apuvälineitä, mitä esimerkiksi omaishoitaja voi käyttää, mistä ei yleensä ihmiset saa mitään tietoa. Ja yksi tosi tärkeä asia on se, että kun tehdään se kotikäynti, niin siinä esimerkiksi löydetään juuri siitä kodista sopiva paikka, missä se suun puhdistaminen on helppo tehdä. Paikka voi olla vaikka nojatuoli, keinutuoli, oma vuode. Ja siksi ne kotikäynnit on aika tärkeitä. Ne ei ole itse tarkoitus, mutta ne on aika hedelmällisiä. Siinä sitten, kun tämä hoidon tarpeen arvio on tehty ja katsottu nämä kaikki asiat, mitä nyt luettelin, niin tarpeen mukaan sitten hälytetään paikalle hammaslääkäriä tai teknikkoa tekemään tätä korjaavaa hoitoa. Tai yhtä hyvin ihminen voi tulla taas sinne hammashoitolaan, mutta tänä päivänä myös kodissa pystytään tekemään paljon hoitoja. Suun terveyden ja yleisterveyden suhde on aika tärkeä ja aika moninainen. Suu on hirveän tärkeä osa esimerkiksi ihmisen ruoansulatuselimistöä. Se on oikeastaan ensimmäinen osa sitä ruoansulatuskanavaa ja siellä alkaa jo se ruoan pilkkominen ja käsittely ravinnoksi. Suu on myös tärkeä kommunikointiväline, että suu ja hampaisto vaikuttaa hirveän paljon ihmisen ulkonäköön ja sitä kautta sosiaalisiin suhteisiin. Pitkäaikaiset suun alueen infektiot vaikuttaa ihan yleisterveyteen ja voi ylläpitää elimistössä sellaista hankalampaa tulehdustilannetta. Omaishoitajien työ on minun mielestä hirveän tärkeä. Lähettäisin sellaisia terveisiä, että tsemppiä siihen suun hoitoon. Se ei välttämättä ole kauhean miellyttävää eikä kauhean helppoa aina, mutta hirveän tärkeää työtä kuitenkin. Omaishoitajat on minun mielestä supersankareita monella tavalla. Mä ajattelisin niin, että kaikki sellaiset toimet, jotka edesauttaa ihmisen hyvinvointia ja ehkäisee kärsimystä, niin on tällaisia sankaritekoja ja sitä myöten tällaiset pienet arjen teot, kuin esimerkiksi suun terveyden hoitaminen, niin on sankaritekoja. Kotona tehtävä suun terveydenhuolto on se perusasia, jonka varassa suun terveys joko säilyy tai tuhoutuu.
Ammattilaisia nähdään varsin harvoin, mutta kotona säännöllinen puhdistus, säännölliset ruokailurytmit pitävät terveyttä yllä. Kannattaa ottaa yhteyttä mieluummin liian usein kuin liian harvoin. Ja jos on epäilys, että kaikki ei ole hyvin, niin meihin pitää ottaa yhteyttä ja meidän pitää järjestää asiat niin, että se yhteydenotto on luontevaa ja helppoa. Suun sairaudet ovat bakteeritauteja. Ne pysyvät kurissa siten, että ne bakteerit pidetään kurissa. Toisin sanoen puhdistetaan suu säännöllisesti ja ruokaillaan säännöllisin väliajoin. Hammaspeikkoja on olemassa, niitä kutsutaan nykyään bakteereiksi. Näiden peikkojen kurissa pitämistähän tämä suun terveyden ylläpito on. Jos ne pääsevät lisääntymään liikaa, se näkyy heti kyseisen henkilön terveydentilassa. Elimistö alkaa reagoida siihen, että suu ei voi hyvin. Omaishoitaja on moniosaaja, omaishoitajan täytyy jaksaa paljon. Hän on arjen supersankari mielestäni. Sitten kun puhutaan esimerkiksi suun puhdistamisesta, työstä, jonka todella pieni lapsikin osaa, joka ei varsinaisesti vaadi fyysistä voimaa, niin siihen avun pyytäminen oli esimerkiksi mun äidille ja isällä tosi vaikeaa. Heille hampaat oli ollut kuitenkin koko elämän tosi tärkeät. Mä en muista koskaan semmoista tilannetta, en tietenkään kaikkea ole nähnyt, mutta en muista sitä, että he olisi laiminlyönyt hampaiden pesua. Ja kuitenkin se alkoi näkymään sit siinä arjessa, kun voimat hiipu. Mutta vaikka apua tarjosi, niin he ei ottanut sitä vastaan. Siinä avun tarjoaminen täytyy tehdä tosi hienovaraisesti. Ensin alkaa vähän seurailemaan, miten se sujuu. Ja sitten vähän, että niin kun sitä täytyy todella tarjota sitä apua. Sitä ei yleensä pyydä kukaan. Ja sen mä näin esimerkiksi mun oman isän kohdalla. Että vaikka mä en saanut enää isään oikeastaan mitään muuta kontaktia, kun mä aloin puhdistaa isän suuta, niin hän tuli mukaan siihen tilanteeseen. Ja mä näin sen konkreettisesti sen hyvän olon. Siihen mä kannustan kyllä kaikkia omaisia. Se on paljon suurempi asia kuin se, pestäänkö hampaat vai ei.